Mun nimi on Riikka ja mulla on nyt haastateltavana Fanni-Laura Patanen. Hän on 27-vuotias media-assistentti, joka on itse läpikäynyt tällaisia psyykkisiä sairauksia ja on sitten oppinutkin ammentaa niistä jotain nyt niin kuin omaan työhönsä. Eli sä oot ollut niin kuin asiantuntijana tässä Sekasin-sarjassa ja sä oot auttanut luomaan siellä sitten jotakin hahmoa. Mitä hahmoa sä olit auttamassa sinne? Mä autoin luomaan ton Itse Live Studioiden kanssa Lumikin hahmon. Lumikki pohjautuu tavallaan mun kokemuksiin sairastumisesta, sellaista kroonistuvaa masennusta ja ahdistusta, viiltelyä, itsensä vahingoittamista. Niin tällaisen hahmon mä autoin luomaan. Mikä siinä sen Sekasin-sarjan tekemisessä oli kaikkein kivointa? Tai mikä se oli sitten kaikkein vaikeinta? Kivointa Sekasin-sarjan kuvaamisessa oli nähdä, miten itse toimii. Siis se oli erittäin hyödyllistä nähdä tavallaan ulkopuolisen silmin, että miten itseään vahingoittava toiminta. Se oli hyvin, mulle tuli sellainen oivallus, että eihän noin ei voi tehdä, kun aikaisemmin mulla oli aina ollut sellainen looginen selitys, että mä satutan itseäni sen takia, koska mulle tulee siitä kipuolo tuntemus ja sen takia mulla on mahdollista olla se paha olo, mitä mä en pystynyt selittämään muuten. Ja sitten mä katsoin sitä ohjelmaa ja mä tajusin, että eihän toi vaan käy päinsä. Että se oli sellainen silmät avaava kokemus kokonaisuudessaan nähdä itsensä ulkopuolisen silmin. Miten sä pystyt niinku hyödyntämään tässä tätä sun omaa kokemusta esimerkiksi sairaalassa olosta? Eli mä olin alusta asti 2010 kesästä lähtien sairaalassa useita kertoja, pitkiä jaksoja sekä päiväsairaalassa että suljetulla osastolla että mielialahäiriökeskuksen avo-osastolla. Ja mä aloin sairaalassa kirjoittaa tällaisia runoja ja tuntemuksia, miltä musta tuntuu sen masennuksen kanssa. Mä en oikein osannut sanottaa sitä, niin kun mä en uskonut, että se on masennusta, koska mä en nähnyt mitään syytä, miksi mulla olisi masennusta, mutta mä aloin kirjoittaa tällaisia kuvainnollisia, niin kuin miten sumu syö mua sisältä ja miten mä en näe mitään, kun se sumu tulee mun tielle ja tällaisia tunnekuvauksia. Ja näitä tunnekuvauksia mä pystyin sitten myöhempänä aikana, kun mulla oli jo vähän parempi olo, niin mä aloin kerää näitä yhteen ja keräsin niitä ihan niin paljon, että sain sitten tällaisen kirjadiilin kustannussopimuksen valmiiksi kirjakustannusyhtiön kanssa ja mä oon julkaissut 2 kirjaa. Toinen on tällaisia novelleja ja toinen on runoja ja ne kertoo nimenomaan, ne ei vain kerro siitä ajasta, kun mä olin sairas ja hyvin sairas, vaan ne on suoraan siinä ajassa kirjoitettuja tunnekuvauksia, ne on hyvin vahvoja ja niistä on moni sanonut, että on pystynyt eläytymään hyvin niihin tunteisiin, koska ne on niin sanotettu se paha olo. Olisi muuten tosi kiva vielä kuulla tähän loppuun, että miten sulla menee nyt? Mulla menee nyt aika hyvin. Mulla on uusi koti Niemikotisäätiön kautta, jälleenvuokrauksen kautta. Mä olen asunut sellaisessa tuetussa asumisessa ja nyt tää on koko ajan vähemmän tuettua, tää asuminen. Ja mä oon käynyt 2 koulutusta. Mä oon käynyt valmentavalla koulutuksella Diakissa ja sitten mä oon ollut ammattiopiston Luovissa erityisammattioppilaitoksessa media-assistentin koulutuksen käynyt. Eli mulla alkaa olla niin kun, rakennuspalikat mun elämää varten. Mä olen tuossa Mieletöntä valoa -hankkeessa, mitä kautta mä oon saanut graafikon töitä, mä oon saanut radiotöitä, mä oon saanut erilaisia graafisen alan töitä tehdä ihan oikeasti sekä vapaaehtoistyönä että ihan palkallisesti. Niin pikkuhiljaa mun elämä alkaa nyt rakentua ja mä uskon, että 3 vuoden päästä mä oon hyvinkin työelämässä ihan pois kuntoutustuelta ihan pysyvästi työelämässä. Meillä on Jaetaan Pad-kampanja. Me ollaan jaettu tällaista postikorttia, mihin on voinut kirjoittaa ihania terveisiä ja ottaa kuvan ja laittaa Instagramin hashtag Jaetaan Pad. Eli jaetaan positiivista, positive attitude developmentia.
Ja tässä olisi nyt mahdollisuus sun jakaa meille kanssa joku ihana juttu, mitä on tapahtunut sulle vaikka, tai että mitä sä oot löytänyt, mikä on auttanut sua eteenpäin, tai jotain kivaa sellaista. Niin voisit sä kertoa meille, mikä on sun oma Jaetaan Pad? Mun Jaetaan Pad on kokemusasiantuntijuus. Mä oon löytänyt tällaisen väylän, että mä voin kertoa mun tuntemuksista, mun kokemuksista, miten mä oon käynyt läpi, miten mä oon löytänyt sen rikkauden sieltä ja miten mä oon päässyt yli vaikeiden aikojen. Ja tätä mä voin jakaa muillekin. Ja mä toivon, että jokainen, joka tuntee tällä hetkellä sellaisia vaikeita asioita elämässään, niin luottaa siihen, että kyllä elämä loppujen lopuksi kantaa.